No niin, nyt on se bootloaderilla ladattu prossu laitettu tuohon alustaan. Sitten täällä on kaapeli kiinni. USB-aspista tulee kaapeli tähän alustaan. Näkyy vielä suunta, millä päin se on sen kiinni. Ja sitten pitää maadottaa, mulla on miinus ihan tuossa, niin se tuonne kiinni. Siellä on ohjelma jo sisällä, niin se huutaa vähän. Ja sen jälkeen ei muuta kuin täältä täytyy ohjelmasta vaihtaa vielä, tarkennetaan noin. Ohjelmasta vaihdetaan laudaksi, valitaan sinne tommonen kuin Arduino NG Atmega 8 jutskilla. Ja eikö siis programmerina edelleen USB-aspi. Ja sitten vaan täältä upload using programmer. Mä aadutan sen tosta ja sitten paam. Katsotaan mitä tekee. No niin, sinne paukkuu menemään. Noin.